Tämä tarkistetaan nauhalta. No niin, nyt meillä on täällä Viivin kanssa perjantaiskapan aika ja me ajateltiin ottaa kisa, että kumpi kasaa nopeammin tällaisia pahvilaatikoita. Paljonko otetaan aikaa? 5 minuutissa. Niin kauan. Okei, kumpi kasaa laatikoita enemmän 3 minuutissa? Deal? Ootko valmis? Et. On. Aika alkaa nyt. Voi olla noin nopea, sä oot vasta aloittanut. Sä selkeästi huijasit. Mit? En oo huijannut, mistä koot? Sä puoloit mua. Okei. Loppukiri, Viivi. Onko käynyt jo 3 minuuttia? Okei, mä tiedän. Ei loppukiri toimi. Mulla se etulyöntiasema, jos mä oon tehnyt tätä 2 vuotta ja sä oot tehnyt 1 päivän. Ups. On hyvä, kun nämä harjoittelijat lähtee näihin skapoihin mun kanssa. Ne ei tiedä, ketä vastaan ne on tässä hommassa. No mä oikeastaan tiesin. Sä sanoit, että oli sun lempparihommaa. Totta. Entäs mä tässä tälle hiasteen? Mitä nytten? Hei! Ei oo sallittu. Just joo. Joku 3 minuuttia menee. 30 sekuntia aikaa. 30 sekuntia aikaa. Mikä homma? Hei! Mitä nyt täällä tapahtuu? Tätä ei lasketa. Huijausta. Aika. Otetaanko nää mukaan? Joo. Mulla on 1, 2, 3, 4, 5, 6 laatikkoa. 12. Miten se sillain nyt? Joo. Täytyy vissiin petrata enemmän. Tämä tarkistetaan nauhalta. Mitä skapoja te haluatte nähdä seuraavaksi ja mitä te olette mieltä, kumpi tässä nyt oikein voitti? Kommentoikaa. Moikka!